Hey guys, welcome back to another reaction video. You guys gonna be checking out Finland music, one of Finland music, very interesting and emotional one. I've not checked this out before. Okay, so let's check this. Okay. Mm. Oh. Meitä vastaan marssi nuoret Suomen soturit. Heitä johti lapsen kasvoiset nuo vänrikit. Moni kulki silloin elämässään viime retkensä. Päätä kohden vakana kuin aavistaisi hetkensä. Wow. Työmiehet kysyivät, et mikä matkan pää. Akuha päästään perille, se silloin selviää. Isäntä se jätti heille vielä porsaslaatikon. Lisäsi tässä leivän päälle särvintä viel on. Asemalla evakoita junan lastattiin. Virkamiesten kysymyksiin tarkkaan vastattiin. Wow. Eräs äiti sanoi, tässä on mun koko omaisuus. 5 pientä lasta sekä vielä kahvipannu. Syntyi junassa. Se oli ryppyinen ja vielä silmät ummessa. Lotat toivat taivaan mannaa, kuumaa kauravelliä. Wow. Toivat he meitä poloisia vielä helliä. 3 päivän päästä oltiin päätepaikassa. Karjalainen kansa seisoi huutokaupassa. Isännät kun evakoita sinne kyytiin mättivät. 5 lasta sekä äidin sinne tielle jättivät. Mekin mentiin siitä kunnon talon asumaan. Vuoden päästä päästiin omaan mökkiin muuttamaan. Kirje tuli isältä. Mie pääsen pian siviiliin. Tulikin ja kirkon vieren sankarhauta naudattiin. Oma pelto tilkkuaan kun äiti lähestyi. Minuuden elon alkamista kiurut säesti. Mie istuin pienen veljen kanssa siinä pellon laidalla. Kerroin hänelle, kuinka kaunis oli kerran Karjala.
This was emotional indeed. This got me on my feet. Like this was really emotional. I don't know, but I don't know what they're singing about, but it's actually hard for you to see a man to cry. So it actually triggered me. So and thank God they're keeping I don't know, but this sounds so emotional to me, okay? Anyway, thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe. I'll see you on my next one.